Koulun liikkatunneilla kaikki ei ehkä ole tätä mieltä, mutta suunnistus on hieno laji. Ainakin silloin kun pysyy kartalla. Hetkinen, missä pöpelikössä mä nyt... Ja nyt viikonloppuna pidetään maailman suurin suunnistuskilpailu, eli Jukolan viesti. Jukola pidetään tänä vuonna Kauhavalla, Etelä-Pohjanmaalla, ja siellä on siis maailman parhaat suunnistajat, mutta sitten myös hurjasti ihan tavallisia harrastelijoita tonne. Ja mäkin oon menossa Jukolaa, niin kuin joka vuosi. Eipä kun tännehän mun pitikin mennä. Jukolassa suunnistetaan koko yö. Siellä on siis 7 osuutta, eli siis 7 juoksijaa joukkueessa ja niillä vähän eri mittaiset reitit. Ja tää 7 juoksijaa on muuten tullut Aleksis Kiven romaanista 7 veljestä. Ja siis ensimmäinen osuus lähtee liikkeelle 11 illalla ja se on muuten hienon näköistä. Mulla itellä on tänä vuonna 5. osuus, eli mä pääsen joskus aikaisin aamusta sitten mettään pinkomaan. Jos sä jaksat valvoa, niin Jukolan viestiä voi katsoa lauantai-sunnuntai-yönä Yle Areenasta tai sitten ihan telkkarista Yle TV1 tai kuunnella Yle Radio Suomesta.